Jes, tervetuloa oikein paljon myös minun puolestani tänne RIHI-hankkeen päätösseminaariin. Mun nimi on tosiaan Kaisa Rapanen ja työskentelen tämän hankkeen projektipäällikkönä. Ja kerron nyt lyhyesti, että mitä me ollaan tässä, kohta tulee 2 vuotta täyteen, niin hankkeessa tehty. Eli RIHI-hanke tosiaan pidemmältä nimeltään Framtidens Energy Expert, tulevaisuuden energiaosaajat vähähiiliseen kasvuun hanke. Me kehitetään koulutusmateriaalia vastaamaan tähän energia-alan muutostarpeisiin. Eli kaikki varmasti tietää, että energiamurros on laajasti nyt käynnissä ja halutaan tuoda sitten ratkaisuja tähän osaamistarpeeseen, mitä tämä on nostanut. Ja käytännössä me ollaan luotu digitaalisia koulutusmateriaaleja, joita sitten energia- ja talotekniikka-alan yritykset voi hyödyntää omiin tarpeisiinsa. Ja tämä kaikki materiaali on avointa ja maksutonta, ja me ollaan pyritty tekemään siitä mahdollisimman helppokäyttöistä, joustavaa sillä tavalla, että tästä osaamista voisi täydentää missä vaan, koska vaan, nopeasti omalla puhelimella, läppärillä, ehkä jopa työpäivän aikana tai nopeasti sen jälkeen. Sen lisäksi meillä on virtuaalisia oppimisympäristöjä tehty, muun muassa 360 kuvattu noita meidän laboratorioita. Sitten meillä on myös virtuaalilasein mahdollista tänäänkin päästä kokeilemaan esimerkiksi ilmanvaihtokoneen säätämistä. Ja Metropolin ammattikorkeakoulu on tosiaan tämän hankkeen päätoteuttaja, ja sitten meillä on mukana porukassa Yrkeshögskolan Novia, Stadin ammatti- ja aikuisopisto ja Suomen lähienergialiitto. Ja tuossa on näkyviä sitten meidän nettisivut, mistä löytää sitten paljon, paljon vielä lisätietoa ja materiaaleja, mitä ollaan tuotettu tässä hankkeessa. Tässä on vielä nyt sitten kuvallisesti kuvattu meidän toiminta, eli me tehtiin ensin tämmöisiä kyselyitä ja haastatteluita alan yrityksille heidän tarpeistaan, haluttiin niiden tarpeiden mukaisesti alkaa muodostaa tätä koulutusmateriaalia, tehtiin tämmöinen osaamistarpeiden tiekartta. Sen verran vielä tästä, että näitä tarvekyselyitä on tehty siis sekä siitä niin kuin sisällöllisestä näkökulmasta, että sitten myös siitä oppimisen näkökulmasta, että millä tavoin ihmiset haluavat täydentää sitä osaamista. Ja meillä on ollut tässä digipedagogiikan asiantuntijoita mukana, ja palvelumuotoilu on hyödynnetty myöskin. Sitten tuli tämä osaamistarpeen tiekartta. Se löytyy tällä hetkellä tuolta Novian nettisivuilta. Täytyykin itse asiassa miettiä, että mä en ole ihan varma, onko sitä linkitetty vielä tuonne meidän omille sivuille, mutta sekin varmasti tulee sinne pian. Ja sitten tosiaan tiekartan pohjalta ollaan muodostettu nämä koulutusmateriaalit. Ja tosiaan näitä koulutusmateriaaleja näkee sitten, kun 14.30 toi tauko, niin suosittelen ehdottomasti, että käytte kokeilemassa meidän pisteellä. Eli siellä on tosiaan erikseen sitten sitä Matterport 360 kuvista pääsee katsomaan. Sen lisäksi pääsee tosiaan virtuaalilaseen kokeilemaan ihan sitä itsekäyttöä. Ja sen lisäksi siellä on yksi oppimispeli ja kaikenlaista tämmöistä digitaalista materiaalia, niin kannattaa ehdottomasti käydä kahvinlomassa kokeilemassa. Okei, aika loppu. Tässä on siis nopeasti meidän tällä hetkellä meidän niiden koulutusmateriaalikokonaisuuksien otsikot. Tässä on 9 kokonaisuutta, 10 on vielä tulossa, Antti, eikö niin? Niin 10 ollaan luvattu, tässä näette suurin piirtein näitä, minkälaisia otsikkoja sisältö siellä nyt on. Ja sitten täällä pitäisi olla vielä linkkikin, eli nämä on nyt tuollaisella digikampusalustalla, mihin voi esimerkiksi Google-tunnuksilla kirjautua, niin pääsee katsomaan, millaisia siellä on, ja sieltä saa sitten ihan todistuksenkin, jos käy kokonaisuuden loppuun. Joo. Kiitoksia. Meillä on oikein paljon hankeporukkaa täällä, ja multakin saa tulla toki kysymään. Mä oon niin kuin tämän hallinnon ja koordinoinnin projektipäällikkö, että sisällöistä sitten on osaajat erikseen, mutta ylkää ihmeessä juttelee tauolla. Kiitos. Kiitos Kaisa. Ja niin kuin sanoit, tosiaan se tunnin kahvitauko on hyvä aika myös siihen, että ehtii Kaisallekin esittää kysymyksiä. Muistutan taas, että saatte kysyä kysymyksiä tässä salissa ja lähettää niitä chatin kautta, ja mä esitän niitä seuraavan puheenvuoron jälkeen. Toivotetaan tervetulleeksi ilmastopaneelin puheenjohtaja Markku Ollikainen, ja hän puhuu otsikolla Mitä hiilineutraali tulevaisuus vaatii meiltä? Tämä on toista hankkeita.
ensisuojelusta tähän tietää 40 000 Eli mä tässä mietin sitä, että minkälaiset teillä on pää. No nyt tehdään tämä näin. No niin, hyvä, just. Niin, niin onko pää nyt tyhjä vai onko olo sellainen, että nyt saatiin iso pätkä tuota purkkiin ja mitä seuraavaksi? Eli itsellä tulee siis tämmöistä vesiensuojeluhankkeesta loppuseminaari kanssa ihan kohta ja mä mietin, että mikä on se tunnelma ja mikä on se tunne sitten, kun se tilaisuus tulee. Ne on tietysti sillä tapaa niin kuin tutkijan kannalta ne on aika jännittäviä tai ne on sillä mieleenpainuvia hetkiä. Niihin saattaa usein sitten liittyä paljon sellaista uuden ajattelun alkua tai sitten sen miettimistä, että mitä tästä suoraan sitten jatkuu. Ja olisi tietysti mukavaa, jos osaisi siihen sitten tässä jotain antaa, mutta totuus valitettavasti on se, että nämä on sen verran niin kuin haastavia ja teknisiä nämä jutut, mitä te olette tehneet, ettei tämmöinen maallikko ymmärrä niistä niin paljon, että mä pystyisin siihen antamaan. Eli se, mistä mä voin puhua, on hyvin yleisiä asioita, joilla toki on sitten aika paljon implikaatioita siihen, että mitä sitten niin kuin käytännössä pitäisi tehdä. Mutta Tapio antoi mulle tämmöisen otsikon ja sanoi, että pitää puhua innostavasti. Mä sanoin, että ei kannata kysyä mua. Koska jos pitää puhua innostavasti, niin sitten täytyy olla joku sellainen, joka sen tehdä. Mähän puhun vain tunnetusti vaan pelkkää asiaa ja aika tylsällä tavalla. Sisareni aina sanoi, että kun sä alat puhua, niin me nukahdetaan. No, mä jäsensin kuitenkin sitten jonkinlaisen esityksen tähän niin, että tämä on niin kuin ihan sillä lailla, mä lähden tuolta taivaista. Ja tuun sitten ikään kuin kohti sitä arkea ja sitä kysymystä tai sitä vastausta, että mitä se hiilineutraali tai mitä vihreä siirtymä ja hiilineutraali tulevaisuus meitä tarkoittaa. Mutta joku ottaa nyt. Onko minä liian lähellä tuota konetta? Sellainen perussarin kuin. No, isketäänkö vain särinän läpi tässä? Kyllä mä ainakin tuntuu, että eletään tämän kanssa ihan hyvin, että ei se niin pahasti särise. Joo, just joo. No siis, otetaan ensin semmoinen sieltä niin kuin ihan kaukaa. Tämä ensimmäinen slaidi, eli mitä tällä hetkellä ilmastonmuutoksen osalta sanoo tiede. Ja jos pitäisi yhdellä sanalla sanoa, niin se tiede alkaa olla aika epätoivoinen. Se on yhä niin kuin selvempää. Suomessakin paljon puhuttiin tämän kesän noin Välimeren metsäpaloja ja muun takia siitä, että mikä kaikki siihen liittyy ja mikä siihen liittyy ilmastonmuutokseen. Vastaus on se, että ilmastonmuutos liittyy siihen kaikkeen, vaikka helleaallotkin on sellaisia, että niitä aina säännöllisesti on tullut, niin ilmastonmuutos lisää niiden frekvenssiä ja lisää sitten niitä korkeimpien lämpötilojen ylärajoja. Eli tulevaisuuden kannalta helleaallot, kuivuus, ruokaturva ja juomavesi, sen riittävyys tulee olemaan isoja asioita. Ja sitten tieteentekijöitä pelottaa yhä enemmän nämä niin sanotut keikahduspisteet, eli tipping pointsit, siitä, joiden idea on siis se, että tulee joku pysyvä muutos, jonka ilmastonmuutos aiheuttaa, joka sitten kiihdyttää ilmastonmuutosta. Ja tuossa on nyt muutama niistä. Jäätiköt on yksi. Kuulitte varmaan tuossa. Muutama kuukausi sitten VMO-pääjohtaja sanoi, että jäätikköjen sulaminen on peruuttamaton prosessi. Eli niin paljon tämä keskilämpötila on jo noussut, ja sehän sitten nostaa merenpintaa merkittävästi. Tällä hetkellä se nousu on noin 4 mm vuodessa, mutta sitten jos katsoo sitä se kehityksen kiihtymistä ja sitten katsoo ääripäätä, niin jos kaikki Grönlannin jäätiköt sulavat, niin se on 7 metriä lisää korkeutta merenpintaa. Siihen kyllä toki menee sitten 1000 vuotta, että ei se ihan heti meitä tee. Niin kuin toivottomaan tilaan, mutta siis siellä kehityksen päässä on aika hurja asia. No toinen koskee Amazonin sademetsää, jota me on totuttu ajattelemaan, että se on se
se on se maailman keuhkot. Ja riski on se, että sen pinta-ala kutistuu. Ja jos sen pinta-ala kutistuu, niin sen jälkeen alkaa tapahtua niin kuin riittävästi, niin sen jälkeen alkaa tapahtua isoja muutoksia. Koska se sademetsä on tavallaan itse itseään kasteleva, se on perustunut semmoiseen kosteuden kiertoon, että se hyödyntää Atlantilta tulevan kosteuden ja sen jälkeen se kierrättää sen sateiden kautta alas. Ja kun se pinta-ala tulee tarpeeksi pieneksi, tämä kierto häiriintyy. Ja tieteilijät ovat arvioineet, että mikä se voisi olla se pinta-ala, kriittinen pinta-ala, mikä pitäisi olla. Ja tämmöiset arviot vaihtelee 20-25% välillä. Ja siellä itäisessä Amazonin alueellahan tämä määrä on itse asiassa 30% on jo vähentynyt se pinta. Se on semmoinen toinen kauhuskenaario. Ja kolmas on tietysti ikiroudan sulaminen. Siellä on metania ja hiiltä niin suuri vaara, että jos se varasto vapautuisi hetkessä, mitä se ei siis toki tee, niin se nostaisi lämpötilaa puolesta, globaalia keskilämpötilaa puolesta 0,9 astetta. Silloin myös menetetty 2 asteen tavoite, tietenkin olisi menetetty kokonaan se 1,5. Mutta tässäkin luen kiitos, se sulaminen on hidas prosessi, jotenka niin kuin semmoista kauheita pulssia ei odoteta, vaikka siellä Siperiassa välillä metania räjähtelee ilman ja tulee näitä suuria kraatereita. Ja sitten tänä kesänä kohautti tämä AMOC, eli tämä Atlantin kiertovesi, järjestelmä, jossa tämä merivirta tuolta etelästä lämmintä vettä tänne pohjoiseen ja sitten pohjoisessa painuu takaisin alas tuolla 3 kilometrin syvyydessä sitten palaa tuonne etelään. Ja sen on havaittu jo pidemmän aikaa hidastuneen ja AMOCin kyljestähän tulee golfvirta, joka säätelee sitten tämän Pohjois-Euroopan lämpötilan. Ja golfvirta on heikentynyt jonkin verran ja se voi heiketä sitten, jos tämä muutos tapahtuu. Jos AMOC romahtaisi, sen jälkeen se seuraukset olisi katastrofaaliset. Silloin menetettäisiin Amazon, silloin Antarktisten jäätikön sulaminen kiihtyisi ja silloin tapahtuisi monta muutakin asiaa. Ja sen takia nyt noissa kansainvälisissä ilmastoneuvotteluissa, kun tulee COP28 Dubaissa, siellä on ensimmäistä kertaa käsittelyssä tämä keikahduspisteiden tilanne. Sen verran huolestuttavaa tämä kehityskulku on. Ja sitten kun kysytään, että no millä tämä voidaan estää, siihen kun se yksi vastaus. Ja se on se kasvihuonekaasupäästöjen rajoittaminen. Ja siitä vaatimuksesta tavallaan pitäisi meidän niin kuin kaikkien virittää meidän toiminta. No se oli tämmöinen niin kuin synkeä johdatuspäivä niin sanotusti. Mutta mä oon huomannut, että kun mä höpötän niin paljon, niin parempi tiivistää sen, mitä yrittää sanoa. Niin jos me otetaan niinku maailmasta Eurooppaa, niin tuossa olisi niinku semmoiset asiat, mitkä on niinku tärkeitä pitää mielessä. Ja se on se, että Euroopan historiallinen vastuu on hillitön. Euroopan tulee siis vähentää päästöjä radikaalisti. Tämä Euroopan unionin, siis kokoonien taso ilmastopaneeli totesi, että ei ole edes teknistaloudellisesti mahdollista, että Eurooppa vähentäisi niin paljon päästöjä, että se ikään kuin vastaisi sitä historiallista kuormitusta, minkä se on aiheuttanut. Eli tarkoittaa siis sitä, että synti tavallaan täältä Euroopasta on suuri. Mutta toinen asia, mikä on hyvä niin kuin sillä pitää mielessä, että se mitä me tehdään nyt, niin tämä on, katsotaan nyt toi Lähi-Tapiolan mainos, tämä nyt on momentum. Niin nyt tässä on sellainen siis Euroopan unionin tämä Fit for 55-paketti. Sen filosofia on se, että me siirretään koko unioni yhdellä investointisyklillä semmoiseen asentoon, jolla me saadaan tämä Eurooppa vapaaksi päästöistä, uudistetaan se teollinen perusta, eikä aiheuteta haittaa luonnolle. Sen takia siinä on se no significant harm -periaate elää kaikissa näissä unionin ratkaisuissa. Ja kolmas niin kuin asia, joka liittyy tähän investointisykliin, on se, että tämä vihreä siirtymä, joka rakentuu siis siihen edulliseen uusiutuvaan energiaan ja vetyyn perustuviin innovaatioihin, niin se on ratkaisu, jolla tehdään monta asiaa. Päästöt alas, siis myös teollisuusprosesseista, nielut ylös, kun hyödynnetään uusiutuvaa energiaa myös esimerkiksi ruoantuotannon uudelleen järjestämiseen. Ja sitten kolmantena asiana, että tehdään tästä kaikesta kilpailukykyä Euroopalle. Ja
vaikka sitten näistä seuraavista slaideista, ette muistaiskaan, niin muistakaa noin. Mutta sitten se, mihinkä noin perustuu, niin IPCC arvioi nyt jatkuvasti sitä ja oikeastaan tihentyvästi sitä, että mikä tämä ilmastonmuutoksen tilanne on. Ja tällä hetkellä IPCC ja WMO ja muiden toimijoiden arvio on se, että sen verran on kuitenkin ihmiskunta saanut aikaiseksi, että ne ihan ääripäästökasvu, toi punainen alue tuolla, noin 4 asteen nousu, että se me ollaan vältetty, että jotain on kuitenkin sit saatu aikaiseksi. Jos maat tekee sen, mitä ne lupas Glasgow'ssa, huomassa ei tapahtunut mitään edistystä, niin lämpötilan nousuarvioilta on siellä, ne arviohaarukat on 2,2–2,8. Eli oltaisiin kuitenkin päästy sinne jo. Tuossa kuvassa me oltaisiin sitten tuolla harmaalla alueella, lähestymässä sitä 3. Jos me halutaan päästä 1,5, niin meidän pitäisi tämän vuosikymmenen aikana saada 20 gigatonnia maailmanpäästöjä alaspäin. Ja kun tällä hetkellä maailman päästöt on luokkaa 56 gigatonnia, niin tämä on todella merkittävä vähenemä. Se olisi 45% tuosta määrästä. Jos me saataisiin se, niin vuonna 2050 Pariisin ilmastosopimuksen mukaisesti maailma olisi hiilineutraalissa tilassa. Eli ihmisen aiheuttamat päästöt maapallolla olisi yhtä suuret kuin se, minkä nielut ottaa pois. Ja jos me päästään tähän tilanteeseen, niin sen jälkeen vuoteen 2100 nämä luonnonnielut poistaa ilmakehästä hiilidioksidia niin, että kun me tullaan vuoteen 2100, toi 1,5 astetta saavutetaan. Se tullaan ylittämään, niin kuin näkyy tuosta kuvastakin, se tullaan ylittämään jo että siinä heti 2030 pintaa. Mutta tämä on se logiikka, mikä siellä on siellä Pariisin ilmastosopimuksessa, ja tämä on se niin kuin de facto tilanne. Ja toinen de facto tilanne, että ei maailmassa ole kuin yksi johdonmukainen voima, joka ajaa päästöjen vähentämistä, se on Euroopan unioni. Ja sitten silloin, kun USA on sopiva hallinto, niin sitten siellä on vielä unionia isompi voima. Eli kyllä kaikki on kiinni siitä, mitä Eurooppa ja mitä USA tekee, paitsi itse, miten ne pystyy painostamaan nyt näitä suuria päästäjämaita. Kiinan päästöt on hillittömät, melkein 30% globaaleista päästöistä, ja sieltä pitäisi saada leikatuksi vähintään 8 gigatonnia päästöjä alas. No, tähän asetetaan. Tämä on se tausta, mihin asettuu se, että miksi EU on tehnyt sen Fit for 55-paketin, ja mistä tulee tämä ajatus siitä, että vihreä siirtymä täytyy toteuttaa niin kuin, ikään kuin vauhdilla ja päättäväisesti. Ja siinä on siis kysymys siitä, että me halutaan yhden investointisyklin aikana syvällinen muutos siihen tuotantorakenteeseen, mikä meidän täällä Euroopassa on ja mikä, kuten esimerkiksi Suomessa on. Ja koko EU:n lainsäädäntötyö ilmastotoimien osalta tähtää siihen. Ja meillä on kolme isoa asiaa siellä. Yksi on tämä itse ikään kuin tämä energiaperustan muutos, joka on niin kuin lähinnä sitä ideaa vihreää siirtymää. Ja me on luontopaneeli ja kestävän kehityksen paneelin niin kuin kanssa määritelty se näin, että se on yhteiskunnan rakennemuutos irti infrastruktuurista, tuotantotavasta, käyttäytymisestä ja normeista, jotka lisäävät ilmastonmuutosta, aiheuttavat ilmastonmuutosta tai vahingoittavat ympäristöä. Ja siellä on siis paljon asioita niin kuin lainsäädäntötyössä, ja se on se, mikä tällä hetkellä virittää esimerkiksi Suomen niin kuin ilmastopolitiikkaa. Ja nyt parhaillaan EU valmistelee vuoden 2040 tavoitteita, ja ne tulee olemaan merkittävästi tiukemmat kuin tuo 55% vähennyspäästöihin, joka on niin kuin nyt sisällä. No, luontokadon pysäyttäminen on toinen, ja siellä Suomessa paljon keskustellut tavoitteet koskee koko EU:ta. 30% maa- ja metsäalueista täytyy tulla niin kuin suojelun piiriin, ja siitä 10% pitää olla ehdottoman tiukasti suojeltu. Ja heikentyneiden elinympäristöjen ennallistaminen monimuotoisuuden voimistamiseksi, ja niistä saadaan merkittävä määrä hiilihyötyä. Jos me ajatellaan vaikkapa meillä näitä hylättyjä turvepeltoja tai vastaavia, jotka tuottaa paljon kasvihuonekaasupäästöjä, ja joista niin kuin tavallaan sitten ennallistaminen toisi suoluontoa takaisin. Mutta sitten on se kolmas komponentti, ja heti kun teille tulee mieleen kriittiset materiaalit, niin muistakaa tämä, kolmas komponentti on kiertotalous. Eli jos katsoo, mä en tähän niitä ota, mutta jos katsoo, mitä vauhtia raaka-ainekäyttö maailmassa kasvaa, niin se kehityssuunta on täysin kestämätön. Ja sen takia tämä raaka-aineen louhinnan vähentäminen ja sitten nämä sivuvirtojen laajamittainen hyödyntäminen on aivan ehdotonta. Ja se on osa vastausta tähän kriittisten materiaalien
niukkuuteen ja globaalistiin epäoikeudenmukaiseen omistukseen. Osa vastaustahan on sitten tietysti siirtyminen pois näistä materiaaleista parempiin ratkaisuihin. Ja tähän pakettiin kuuluu sitten se, että samalla kun tätä tehdään, me taistellaan meidän ikään kuin kilpailukyvystä, innovaatioista ja talouskasvusta. Ja innovaatiot on se, joka on Suomen kaltaisen maan ainoa keino. Aivot on se, jolla me tehdään oma kilpailukykyä. Ja siinä mielessä toi, mitä te olette nyt tehneet, nämä opetuspaketit ja muut, osaamisen lisääminen on niin kuin sitä, se on tuosta suorittamisesta pois, mutta se on sitä ydintä, jolla me tullaan sitten tekemään ratkaisuja. Meillä on niin kuin monella tasolla tehtäviä innovaatioita, sekä niin kuin suorittavia innovaatioita että uusien toimien innovaatioita. No sitten tietysti se on selvää, että tässä vaiheessa se energia on todella vahvasti tämän vihreän siirtymän ytimessä. Eli meillä on, niin kuin, meillä on muutokset sekä tuotanto että käyttö- ja kulutustavat. Ja me tiedetään, että maailman mitassa nämä energiapäästöt vastaa noin 75% kaikista päästöistä. Suomessa ne vastaa 70%, 33 miljoonaa tonnia. Meidän päästöt tulee suoraan energian tuotannosta ja käytöstä. Ja sen takia se on niin kuin, todella iso asia. Toisaalta, tällä hetkellä maailmassa on liikkeelle ihan mahdottomasti suunnitelmia, ajatuksia, ennen muuta aurinko-tuuli-energian kehittämiseen ja vetytalouden voimistamiseen. Arvioiden mukaan Eurooppa tulee investoimaan 3-5 000 miljardiin euroon vihreän siirtymään. Jos me katsotaan niin kuin suomalaisia ja sitä meidän osaamistamme, se tarkoittaa sitä, että se on myös Suomelle suuri mahdollisuus. Ja silloin meidän kannalta tärkeää on se, että sitä, on sitä sähköä, on älyä ja sitten on niitä niin kuin innovaatioita sinne vedyn hyödyntämiseen ja vetyyn perustuviin palveluihin. Ilmastopaneelin niin kuin erilaisissa arvioissa on niin kuin lähdetty siitä, että 2020-luku, siis tämä meneillään oleva luku on semmoinen, että me syrjäytetään fossiilisia päästöjä ennen muuta sähköstämisen avulla. Eli me korvataan fossiilisia polttoaineita pois sähköllä, ja osittain pystytään täsmentämään myös teollisia prosesseja sitten sähkön avulla. Sähkö on paljon parempi ja osuvampi ja tehokkaampi auttamaan sitten vaikka niin kuin säätelytoimissa, mitä tuolla tuotannossa on, silloin kun käytetään siis energiaa. Ja me ollaan siis käytännössä semmoisessa tilanteessa, jos katsoo globaalisti, että me voitaisiin nykyosaamisella maailmasta heittää kivihiili helvettiin. No ei me nyt sinnekään sitä panna, siellä se palaisi, mutta jätetään sinne maahan. Eli noin 13 gigatonnia voitaisiin niin kuin maailmasta pudottaa pois. Jos ajattelee, että se on 55 ja 56 gigatonnia nyt, niin tämä muutos olisi todella, todella iso. No 30-luku tulee sitten meidän arvioiden mukaan olen sitä, että prosessipäästöt eliminoidaan. Ja sitten meillä niin kuin tulee niin kuin todella valtavirtaan nämä vetypohjaiset ratkaisut. Eli silloin siellä tulee siis, meillä on sitten niin kuin massamitassa elektrolyysereitä, meillä on Power to X-ratkaisuja eri suuntiin. Meillä toivon mukaan tulee kiertotaloutta edistäviä tällaisia niin kuin hiiltä sisältävien materiaalien kääntäminen hiilipohjaisiksi tuotteiksi. Ja sitten meille tulee tietysti hiilidioksidin talteenotto ja hyödyntäminen. Ja tulee BECCit, eli biomassoihin perustuvien päästöjen hyötykäyttö, mutta myös sijoittaminen pois kierrosta. Ja toi on sitten se, johon me emme ole vielä ihan valmiit. Jossa meillä ei ole vielä riittävästi osaamista, jossa meillä ei ole vielä riittävästi investointeja, ja toi on se, josta tulee olemaan hiilitön kilpailu maailmassa. Salman Sheikhin tässä kansainvälisessä ilmastokokouksessa kuuntelin parikin esitelmää siitä, että missä vety on niin kuin todella niin kuin, missä luonnonolosuhteet ja tämä sähköntuotannon olosuhteet on suotuisia vedylle, ja sieltä ne löytyy keskinen Kiina, keskinen Afrikka, osa USA:ta, Australia. Eurooppa ei ole niitä parhaita. Eli vaikka meillä tällä hetkellä esimerkiksi Suomessa voitaisiin ajatella näin, että meillä on suhteellinen etu
tuulivoimassa sen takia, että tuuliolot itse asiassa tällä uudella, näillä uusilla isoilla myllyillä on hyvin suotuisia, niin siitä huolimatta me tarvitaan sitä yhtä asiaa, joka on äly, eli ne älyratkaisut, digitalisaatio ja innovaatiot, joilla me tämä hyödynnetään. Mutta jos katsotaan globaalisti, niin näin se menee, että kun nämä ratkaisut tehdään, niin nimenomaan tämä vetytalouteen siirtyminen mahdollistaa näiden päästöjen lopullisen eliminoinnin. Ja voidaan sitten sanoa, että niinku Suomessa ja Euroopassa fossiilipäästöt voidaan puristaa niinku tasolle 90-95%. Se on Suomen ilmastolaissa, Suomenkin osalta tämä tavoite on juuri toi. Ja samalla meidän täytyy sitten niinku tiedostaa se, että kriittiset materiaalit ja siihen liittyvä kaivostoiminta on erittäin kuormittava, ja itse asiassa Kiina omistaa pääosan niistä, eli se on myös poliittisesti arka asia. Me tarvitaan korvaavia ratkaisuja. Eli innovaatiot siellä, niin kuin tyyliin natriumakku tai joku vastaava korvaamaan litiumioniakkua ja näitä vastaavia, niin kuin tämä vihreä siirtymä suorastaan huutaa. Se tulee tarvitsemaan lisää. Mutta tämä energiamurros on se, jolla me pudotetaan ne päästöt semmoiselle tasolle, että me voidaan sanoa, että se huoli siitä niin kuin vuotuisista päästöistä on voitettu. Mutta sitten meillä on ne nielut. Se toinen puoli liittyy sitten tänne bio- ja kiertotalouteen. Ja kannattaa muistaa, että energia iskee bio- ja kiertotalouteen. Ilman energiaa sielläkään ei tehdä edistystä. Eli tavallaan se mitä siellä tapahtuu, niin tulee hyödyntää merkittävästi näitä. Ja Suomen osalta on selvää, että biotalous kehittyy semmoisella tavalla, että biomassoista tulee niukkuutta, niin kuin me jo nyt tiedetään meidän metsien osalta. Ja meillä tulee kilpailua energiakäytön, teollisen käytön, ja teollisen käytön sisällä tulee kilpailua perinteisen metsäteollisuuden ja sitten uusien mahdollisten niin kuin toimijoiden kesken. Eli siellä tulee paljon lähivuosina meille valintoja sen suhteen, että mitä kaikkea siellä tapahtuu. Ja näihin liittyy hyvin tiivisti nämä kiertotalousratkaisut. Mutta ennen muuta meillä on varmasti tämä öljykysymys ja petrokemian tuotteet, joidenka voittaminen tulee kiertotalouden kautta. Ja sitten siellä on näitä kierrätys- ja tuoteinnovaatioita, niin kuin tämä Kemin kuitutehdas. Mutta kaikkea ja paljon voi sanoa, että tarvitaan. Se, mikä täältä puolelta tulee mun silmissäni globaalisti kaikkein kiinnostavimmaksi, on tämä ruoantuotannon vallankumous. Eli siellä tavallaan tulee uudenlaisia tapoja toteuttaa perinteistä viljelyä, mutta ennen kaikkea sinne tulee noi soluviljelyt, proteiinit ja soluliha. Jos te ajattelette Pohjois-Afrikkaa ja Lähi-Itää, siellä on tällä hetkellä lämpötilat, kesälämpötilat yli 50 eikä 100 laisinkaan. Maatalous tulee käymään siellä täysin mahdottomaksi. Niin tulee käymään monilla muullakin alueilla. Ja siitä seuraava nälähätä, kärsimys ja mahdollinen niin kuin paine tuonne niin kuin muuttoliikkeeseen tulee olemaan suuri. Ainoa tapa ratkaista se on tuottaa ruokaa jollain toisella tavalla. Ja soluviljelyhän tarkoittaa ruoan tuottamista bioreaktoreissa. Ja bioreaktorit perustuu, riippuen vähän tuotantotavasta, mutta kaikki bioreaktorit tarvitsevat paljon uusiutuvaa energiaa. Ja tätä kautta me ollaan sitten hyvin lähellä sitä, että vihreä siirtymä, energiamurros tulee sitten merkittävästi auttamaan meitä noissa ruoantuotannon ratkaisuissa. Ja tämä tarkoittaa ilmaston kannalta sitä, että me voidaan saada nielut parempaan asentoon. Miettikää trooppisten metsien häviämistä ja lihantuotannon alle. No me pystytään tuottamaan solulihaa. Varsinainen semmoinen lihasliha on kaukana, mutta jauheliha on tuossa muutaman vuoden päässä. Niin me pystytään vähentämään sitä painetta, mikä siellä on nyt, ja varsinkin vähentämään sitä painetta, kun merkittävä osa köyhistä ja aiemmin köyhistä ihmistä nousee keskiluokkaan, jonka lihankulutus kasvaa pelottavan paljon, koska ajatellaan, että seuraavan 10 vuoden aikana niin kuin vähintään miljardi ihmistä nousee sinne, jolloin se kysynnän kasvu on huikea. Ja tällä me pystytään se estämään. Tämä antaa meille mahdollisuuden ajaa nielut uuteen asentoon, olennaisesti parempaa,
ja se antaa myös mahdollisuuden monimuotoisuuden voimistamiseen juuri noilla alueilla, jotka on sitten monimuotoisuuden kannalta ne maailman rikkaimmat asiat. 5 minuuttia aikaa sanoa Suomesta jotain. Tämä meni nyt Tapio vähän pieleen tämä homma, mutta se on sun syy. Ei voi tietenkään, koska se olisi. Niin, no jos ajatellaan niin kuin sit Suomeen, niin se on tietysti, edes minä en ole niin hölmö, että mä sanoisin, että Suomen päästöjen vähentäminen ratkaisee globaalit asiat. Ei tietenkään, ei ole kysymys siitä. Mutta Suomella voi olla ja Suomen kannattaa olla todella niin kuin iso maa innovaatioissa ja uusissa ratkaisuissa. Ja sen takia Suomen hiilineutraalisuustavoitettakin voidaan ajatella kahdella tapaa. Toinen on se, että jos me ollaan hiilineutraaleja, niin me emme enää jouduta ilmastonmuutosta omalta osalta. Mutta toinen tapa ajatella on sitä se, että hiilineutraalisuus tarkoittaa sitä, että Suomen talouden rakenne muuttuu päästöttömäksi ja sen perusta modernisoituu. Ja se on tietenkin kaikkein niin kuin, tavallaan sitten niin kuin se kaikkein niin kuin innostavin tapa ajatella tätä asiaa. Ja jos pitäisi jotain sit, niin kuin sanoa, niin Suomen akillenkantapää energiapuolella on lämmitys. Lämmityksen tarvitaan innovaatioita. Jokainen, minkä keksitte, on kotiinpäin. Sopeutuminen tulee haastamaan meidän energiaosaamista merkittävästi. Mä sanoisin tuossa jotain, ja sitten tosiaan nämä aivot sinne vetypohjaisen innovaatioihin tarvitaan. Jos me katsotaan 3 kalvon verran tätä vielä, niin jos ajatellaan tätä siirtymää vähäpäästöiseen energiaan, niin mikäli me halutaan ajaa meidän lämmöntuotannon päästöt alas, muistakaa, että tällä hetkellä taitaa sähköntuotannon päästöt olla, sähkö taitaa olla melkein 95% päästötöntä. Kyllä meidän päästöt sitten energian tuolta puolelta tulee lämmityksestä. Ja siinä on niin kuin avainasemassa asumisen energiatehokkuus ja sitten siinä on puhtaat lämmitysratkaisut. Me ollaan puhuttu paljon ilmastopaneelissa pelttoon perustumattomien teknologioiden tärkeydestä, mutta me tiedetään, että siellä on kehityksessä paljon, niin kuin, siellä on ollut yllättäviä esteitä, siellä on hidasteita, sen tarvitaan niin kuin, lisää innovaatioita, vaikka me tiedetään, että niin kuin, lämpöpumput tai maalämpö tarjoaa paljon lähteitä, mutta me tarvitaan sen paljon lisää tehoa. Ja siksi on tosi hyvä, että tuolla näytti olevan parikin modulia noista lämpöpumpuista. Mutta kysymys on se, että millä me tehostetaan näiden ratkaisujen toimivuutta ja lasketaan kustannuksia. Se on yksi ihan avainasia. Sähköntuotannon osalta meillähän on haasteena siis niiden jäännöspäästöjen, sen 5-6% eliminointi. Ja siellä me tiedetään, että sen osalta pullonkauloja on joitakin, mutta aurinko- ja tuulivoima edistyy Suomessa hyvin ja meillä on jotain tarpeita sitten niin kuin sen luvituksen tarkentamisessa, mutta siellä on myös sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksiä, kuten maanomistajien oikeukset, korvaukset, joita täytyy katsoa. Mutta tällä hetkellä yhdeksi isoksi asiaksi nousee myös tämä käytännön sijoittelu. Nämä ovat hälyttäviä nämä uutiset, että voidaan hakata metsä alta ja sitten laittaa siihen päälle aurinkopaneeli. Sehän voi olla yhden yrityksen kannalta ihan nettovaikutus, voi olla positiivinen, yhteiskunnan kannalta se ei ole. Ja me tarvitaan nyt tällä hetkellä niin kuin keinoja, joilla me vältetään nämä negatiiviset vaikutukset, eli monimuotoisuusvaikutusten minimointi, nieluvaikutusten minimointi. Ja sitten me tarvitaan, näistä me Tapion kanssa usein puhuttukin, näitä sähkön kysyntäjoustoja, jonka osana on sitten muun muassa nämä asuntojen omat tuotanto- ja kulutusratkaisut. Mutta sähköistyminen tulee tarkoittaa. Ilmastopaneeli teki tämmöisen ison analyysin siitä, että miten sähkömarkkina kehittyy. Kysyntäjoustojen rooli kasvaa ihan hillittömästi. Vaihtelut tulee olemaan merkittävän suuria, koska se sähkön käyttö tulee olemaan suurta. Ja sen takia nämä ratkaisut, jotka luovat näitä joustoja, on ihan supertärkeä. No sitten osa teistä on rakentamisen puolella enemmän. Niin me olemme ilmastopaneelissa paneuduttu hieman vakavammin siihen, että miltä Suomessa näyttää lämpötilojen nousu ja minkälaisia tyyppisiä ongelmia siellä syntyy. Ja jos tällä hetkellä THL arvioi, että meiltä kuolee noihin lämpökuolemiin vanhempia ihmisiä vuosittain 200-300, niin meidän simuloinnit viittaisi siihen, että tässä 20 vuoden kuluttua me puhutaan 3-4 000 ihmisestä. Eli alkaa olla jo aika suuria määriä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että viilennysratkaisujen rooli asumisjärjestelyissä ja energiajärjestelmässä tulee kasvaa ihan merkittävästi. Eli kun puhutaan kaupunkien rakentamisesta, tulee kuumuuden säätely, lämpösäädekkeiden
välttäminen tai niiden synnyn ennaltaehkäisy olennaiseksi. Kaukolämpöverkkojen kehittäminen kaukokylmän tuontiin tulee yhä tärkeämmäksi. Ensi vaiheessa haavoittuvat, mutta hyvin pian itse asiassa meidän simuloinnit tai analyysit ainakin viittaisi, että 100% kattavuus tuolle jäädytykselle tultaisi tarvitsee. Ja sitten on tietysti tämä rakentaminen verkon ulkopuolella. Millä me hoidetaan yksittäiset talot ja niiden sitten tämä niin kuin jäädytys? Kuinka me luodaan sitten näihin pieniin yksittäisiin ratkaisuihin järkevää synergiaa? Näyttää tosi pahalta, kun katsoo noita amerikkalaisia kaupunkeja, joissa joka ikkunasta tulee jäädytyskoneen pää ulos. Se ei ainakaan ole semmoinen ratkaisu, mitä Suomessa kannattaa edistää. Eli näin tosin mä voisin heti sanoa, että kun puhutaan rakentamisesta, me tarvitaan kyllä niin kuin uutta osaamista. Täytyy ruveta miettimään uudelleen sitä, että miten tämä energiakysymys katsotaan myös suhteessa sopeutumiseen ja siihen, mitä tuolla niin kuin yhteiskunnassa tapahtuu. Tuossa on meidän simulointeja. Näette, tuossa on niin kuin ylempi kuva, on noita helleaaltojen esiintymisfrekvenssi. Suomessa nousee ihan merkittävästi, ja tuossa alempi kuva on sitten niin kuin odotusarvoinen hellekuolemien kasvu, riippuen siitä, että kuinka tämä globaali keskilämpötila kehittyy, että siellä on siis nämä niin kuin maltillinen, siis päästään suunnilleen kahteen tai mennään jonkun verran yli, tai sitten noustaan paljon siellä lämpötiloissa, ja kuvien muoto on kaikessa selkeä, että ne nousee. Nyt kun aika ei ohi, niin semmoistakin voisi puhua, mitä tämä innovaatiopotentiaali sitten täällä vety- ja vetypohjaisissa ratkaisuissa, mutta me voidaan nyt ehkä tässä hypätä se yli, ettei en mä saa tuosta päähäni, mutta viimeinen slaidi on pakko esittää joko. Ole hyvä. Niin, kun se on niin kuin vastaus siihen, että mitä vihreä siirtymä meiltä vaatii. No mä sitten yritin miettiä, no vaatiiko se mitään, mitä se vaatii? No valtiovallaltahan se vaatii ainakin jotakin, ja se vaatii sitä, että täytyy olla johdonmukaista politiikkaa, se täytyy olla kunnianhimoista. Se, mikä meiltä puuttuu, on melton ajat tutkimus- ja tuotekehitystyö ja sen järjestelmä on ajettu siis viimeisen 20 vuoden aikana todella huonoin jamaan. Siis rahoitus, mutta myös organisaatio. Eli me tarvitaan tämän tutkimus- ja tuotekehityspolitiikan niin kuin ylösnostaminen. Se on ensimmäinen asia ja se on tietysti se, missä me kaikki, jotka ollaan täällä niin kuin tutkimusmaailman puolella, niin se on osaltaan siis myös meidän vastuulla. Me katsotaan koko Suomea, niin mä en siis kerta toisen jälkeen mä en voi muuta sanoa kuin, että meiltä puuttuu mahdottoman paljon rohkeutta. Rohkeutta edistää uutta, ottaa se ratkaiseva askel ja päästä sitten sinne parempaan. Tarvitaan vahvaa panostusta myös tieteeseen. Jos mä katson energia- ja rakennusalan osaajia, niin mä sanoisin näin, että siis energiapuolella me tarvitaan näitä parempia, puhtaita energiaratkaisuja näillä kaikilla alueilla. Lämmitys, energia ja sitten puhutaan vedystä, sen tuotteet ja vedyn tuotantoon liittyvä sektoriintegraatio. Ne on niin kuin, jos me ajatellaan niin kuin sitä niin kuin meidän osaamispiirtettä, niin siellä on perusratkaisut, mutta nämä järjestelmät kaipaa täydellistämistä. Siellä on paljon niin kuin sellaista työtä, joka tulee kokemuksen ja hiomisen kautta niin, että me saadaan niin kuin täydellisesti toimivat ja kustannustehokkaat ratkaisut. Kotitalouksien roolin voimistaminen edelleen näissä niin kuin energiaan liittyvissä, energian käyttöön liittyvissä kulutustuotantoratkaisuissa. Rakentamisen osalta nyt täytyy avata uusi sivu sinne sopeutumiseen ja alkaa miettiä sitä, että mitä se tarkoittaa. Rakentamisessa on nyt muutamia kiinnostavia innovaatioita tehty, niin kuin tämä rakennusten kierrätys ja muutama muu asia, mutta mä luulen, että meistä ei ole kukaan vielä varautunut siihen, että mitä nämä kasvavat lämpötilat meille tuonne niin kuin sitten aiheuttaa. Ja sitten me tarvitaan varmaan tänne akateemisen maailmaan, ja tässä täytyy nyt toivoa, että olette sitten tyytyväisiä omalta osaltaan siihen. Mehän tarvitaan niin kuin uutta näkemystä sitten niin kuin osaksi sitä tulevaa ammatillista koulutusta ja osaamista, ja toisaalta meidän tehtävä on myös kehittää sitä. Eli kyllä niin kuin meillä kaikilla on tässä iso vastuu ja toisaalta iso mahdollisuus sitten, kun me vastataan tähän haasteeseen. No nyt, Kirsi, päästä tiehumaan. Kiitos, Markku. Otetaan yksi kysymys. Mä
lyhennän sitten kahvitauosta tai kaikki siitä pois. Tämä ei juurikaan haittaa. Tuli hyviä kysymyksiä Markulle. Sä vastasitkin tuossa puheenvuorossasi näihin muutamaan, mutta otetaan tarkennuksena vielä. Kuinka suuren roolin näet vanhojen rakennusten säilyttämisellä versus uusien energiatehokkaiden rakennusten rakentamisella ilmastonmuutoksen torjunnassa? Eli voisiko historiallisten rakennusten uudelleenkäyttö tai kunnostus olla yhtä merkittävä kuin modernin vihreiden rakennusten pystytys? Siinäpä tulikin vaikea kysymys, koska joutuisin vähän sitten katsoa sitä niin kuin myös rakentamisen jalanjälkeen. Jos katsotaan ihan puhtaasti energiatehokkuutta, niin kyllä niin kuin jos sitä halutaan parantaa, niin se on kuitenkin tehtävissä pääsääntöisesti vanhojen rakennusten niin kuin puitteissa ja niitä purkamatta. Kiitos Markku tästä ja kiitos vielä paljon puheenvuorostasi. Noin, kiitos. Seuraavan puheenvuoron otsikko on kouluttajien verkottamisella lisää vetyosaajia. Tervetuloa projektipäällikkö Minna Neesman kansallisesta vetyverkostosta. Ja sitten toinen tuleminen tekniikan kanssa. Terve. Hauskaa, kun olette täällä. Ja kiitos paljon kutsusta Metropolia ammattikorkeakoulu ja kumppanit. Osaamisen kehittäminen on ehdottomasti aihe, jota kansallinen vetyverkosto on alusta lähtien halunnut itse käsitellä ja tehdä voitavansa, jotta se myös menisi eteenpäin. Mä kerron teille ensin lyhyesti, mikä tämä verkosto on. Se on 2-vuotinen projekti rahoitettu AKKE-instrumentin kautta Pohjois-Pohjanmaan liiton kautta. Ja siinä on 42 kunnallista ja julkisen puolen toimia, erilaisia oppilaitoksia, yliopistoja, kaupunkeja ja niiden kehitysyhtiöitä. Tässä on luettelo niistä pienellä. Boldasin sieltä sen, joka on tässäkin Free-hankkeessa ollut aktiivinen, eli Yrkeshögskolan Novia. Terveisiä vaan Vaasaan ja myöskin täällä paikalla on ihmisiä sieltä. Ja itse asiassa heidän edustajansa olikin erityisen aktiivinen. Näette tuossa nuo työpaketit, joista yksi siis on osaamisen kehittäminen. Ja Vaasassa nimenomaan ensimmäiseksi minua vedettiin hihasta, kun kuultiin, että tällainen mahdollisuus tulisi nyt tämmöisellä joukkueella pohtia sitä, että miten me nyt saadaan polkaistua sitä vetykoulutusta. Koska silloin 22 vuoden alussa tuntui, että olisi pitänyt olla jo, että muuten jäädään kelkasta. Kehitys on ollut niin valtavaa vetyalueella. Ja niinpä me sitten aloitettiin tämmöinen teemaryhmäpohjainen työskentely. Tehtiin sitä kyllä noissa muissakin työpaketeissa, kuten uusien liiketoimintamahdollisuuksien löytämisessä ja sitten siinä kaavoitukseen ja maankäyttöön niiden lupaprosessien sujuvoittamiseen liittyen, mutta tämän tilanteen teeman mukaisesti, niin kerron nyt muutamia kokemuksia sitten tästä yhteistyöstä, joka ylittää rajoja toisaalta maantieteellisesti. Eli meillä on yhtä lailla yhteistyötä Ruotsin suuntaan tuon Botnia-nimen, joka siis viittaa Gulf of Botnia, Itämeren pohjoisosaan, niin pyritään pitämään sitä lähestymistapaa sillä tavalla kansainvälisenä, ettei tarvitsisi tänne rakentaa mitään keinotekoisia rajoja sen muodostuvan vetyekosysteemin sisälle. Ja tämä on ihan semmoinen snip mun Teamsista viime marraskuulta, kun meillä oli webinaari, jossa marssitettiin sitten puhumaan kaikkia niitä toimijoita, joista oltiin yhtään saatu kiinni, joilla oli tekemistä sen kanssa, että mitä koulutusta ylipäätään on ja miten sitä voitaisiin saada paremmin kaikille tarjolle. Ja siellä esimerkiksi Novia on juuri pitänyt esityksensä, tämä vihreä väri kuvaa sitä. Ja siellä on Kokkolasta, Kokkola Industrial Parkin, sen alueen kouluttaja juuri tulossa kertomaan teollisuuden ja sitten oppimisympäristöjen välisistä yhteistyöstä. Sitten Suomen vetyklusteri oli juuri tehnyt ansiokkaan työn siinä, että omien yritysedustajiensa joukossa oli ensin kartoittanut ne osaamistarpeet, mitä tulee vetyyn liittyen, ja sitten yhtä nopeasti teettänyt FITEKillä, joka on siis akateemisten instituutioiden yhteistyöelin Suomessa, niin kartan siitä, että mitä koulutusta onkin jo. Ja he tosiaan sai sitten JOTPA-tuella ensimmäiset koulutukset jo verkkoonkin todella nopeasti sen jälkeen.
noin muut toimijat, joita tuossa on Luleå Tekniska Universitet ja RISE, eli Research Institutes of Sweden, niin olivat sitten soitelleet ympärinsä Ruotsissa, ja meillä oli aika hyvä kattaus siinä, että missä nyt niin kuin mennään. Sitten meillä on verkoston yksi toimintatapa alusta asti ollut kasvokkain tapahtuvat tapaamiset, joissa eri kuplista tulevat ihmiset tulevat yhteen ja poksahtelevat, näin sanotusti. Eli kaikki oppii jotain uutta, kun joutuu juttelemaan jonkun kanssa, joka ei jakka ihan samaa elinpiiriä kuin he itse. Ja kuva on Luulajan tapahtumasta. Norrbottenin alue on vetykysymyksissä mennyt isoin harppauksin edellä. Ja käytiin siellä katsomassa ja kuuntelemassa, mitä ne käytännön vetytoimenpiteet ja projektit siellä ovat. Ja tuossa noissa kahdessa tuommoisessa toimenpiteessä, mitä se noin 145 osallistujajoukkoja nosti, niin toinen koski nimenomaan sitä, että yhteistyötä voidaan rajojen yli ja pitäisi tehdä niin, että ei taas keksittäisi pyörää uudelleen eri puolilla. Ihmiset on tosi kielitaitoisia, myöskin suomalaiset pystyvät osallistumaan ruotsinkielisiin ja varsinkin englanninkielisiin koulutuksiin, etenkin jos ne on digitaalisia. Ja siitä jotenkin tuloksena sitten, niin meillä on nyt verkkosivustolla koottu paitsi ne FITECin kurssit, jotka on myöskin heidän fitec.io-alustalla, niin meille on nyt sitten laitettu myöskin Kungliga Tekniska Högskolanista ja muualta, missä koulutusta järjestetään, niin yhteensä nyt 13 kokonaisuutta, ja sieltä pääsee niihin ilmoittautumaan. Ja niin kuin meidän hyvinvointivaltiossa on asia, niin se on usein jopa ilmaista. Eli kannattaa käydä katsomassa. Sitten yksi kysymys, jota osaamisen suhteen usein kysytään, kun paikalla on kuntia ja niiden kehitysyhtiöitä, on tämä, että kun jo nyt, varsinkin Pohjois-Suomessa, on paljon sellaisia kuntia, joissa työvoimaa täytyy tuoda muualta, että se ei niin kuin vaan riitä, niin miten me tämän tyyppinen iso siirtymä saadaan mahdollistettua, mitä Markkukin juuri kuvasi. Ja tässä on ihan muutama pointti vaan, mitä niistä keskusteluista on suodattunut. Eli kyllä nämä viranomaisprosessit siihen työvoiman saatavuuteen liittyen pitäisi jonkun palvelumuotoilla tehdä niin sujuviksi, että se tieto oikeasti olisi oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja sillä turvattaisiin paitsi sitä saatavuutta, niin myöskin samaan aikaan sen perään katsomista, ettei meille synny tänne epäreiluja työmarkkinoita. Siinä täytyy olla se tarkistusfunktiokin paikalla. Sitten mitä enemmän me siinä teemaryhmässä puhuttiin tästä osaamisen kehittämisestä, tarkentui, että meillä on tässä tämmöinen nopea peli ja sitten meillä on tämmöinen pitkä peli. Eli oli sellaisia muuntokoulutuksia, oppisopimuskoulutuksia, täydennyskoulutuksia, mitä eri oppilaitokset oli valmiita tarjoamaan ehkä jo nyt ja nopeasti. Ja sitten todettiin, että todellakin, että saadaan peruskoulutusten osaksi niistä koulutuksista saatu tieto ja parhaat käytännöt, niin tulee varmasti viemään 5 vuotta tai enemmän. Eli siihenkin pitäisi olla kestävyyttä. Mutta lähtötilanne on aika lohdullinen. Siellä on peruskoulutuksia jo olemassa, muun muassa sähköautomaatio- ja prosessi-insinööreillä, joita ei tarvitse paljonkaan muutella, että meillä on se tarvittava kokonaisuus siellä. Tähän väliin anekdootti, ihan hyvä, ettei Free-hanke vielä neuvo, miten teet vetyä kotona. Törmäsin nimittäin eilen sellaiseen verkkosivuun ja hätkähdin. Vedystä on ajateltu, että se on nimenomaan ehkä teollisten prosessien puhdistaja, ja mekin ollaan mietitty, että vetyturvallisuus on sen takia niin iso ja kiinnostava oppimistarve, että kun sitä on turvallisesti käsitelty suljetuissa ympäristöissä, tietyissä paineissa, tietyillä materiaaleilla pitkän aikaa, eikä ole mitään hazardeja tapahtunut, niin nyt sitten kun se pitäisi viedä moniin uusiin sovelluksiin erilaisille tankkaamisesta, sitten justiin tämän sektori-integraation osana, erilaisia teollisuusprosessien ja energiajärjestelmien yhdistelmiä ja tällaisiin, niin suosittelen lämpimästi, että pysytte täällä Metropolian ja Novian ja muiden laboratorioissa opiskelemassa näitä asioita ja ihan ensimmäiset aloitatte siitä turvallisuuskoulutuksesta, mikä siinä tosiaan vaaditaan. Tämä on tilanne nyt. Viestintäasiantuntijaprojektissa Visa Noronen on lukenut uutisia ja laittanut kartalle
projektit, klusteroinut niitä vähän sen mukaan, että mitkä on tämmöisiä synteettisten polttoaineiden projekteja ja mitkä on vaikka teräkseen liittyviä. Ja tämä alue voisi meidän näkemyksen mukaan tuottaa 30% siitä Repower EU:n 2030 tavoitteesta, joka on siis, että EU:n alueella tuotettaisiin puhdasta vetyä 1 000 000 tonnia. Ja sen takia me juostaan tässä maisemassa puhumassa erilaisten ihmisten kanssa siitä, mitä kukin jo tekee. Lounastettiin tosiaan Lähienergialiiton kanssa tässä ja peilattiin niitä semmoisia mahdollisia paikkoja täydentää toistemme tekemiseen. Ja tässä on ihan selvä semmoinen sukulaisuussuhde myöskin siinä lähestymistavassa, että halutaan kasvattaa avointa verkostoa, johon on helppo tulla, käydä, mennä, olla, oppia ja sitten kuitenkin tarvitessaan ja halutessaan päästä tosi paljon syvemmällekin. Meidän työskentelytavat on ollut ihan puhtaasti viestinnällisiä, eli sen digitaalisen julkaisualustan avulla näinkin yksinkertaiset viestintäteot, kuten että suomalainen prosessi käännetään englannin kielelle tai ruotsiksi, niin voi jo auttaa jotain osapuolia. Sitten on nämä tyypilliset artikkelien uutisten ja uutiskirjeiden julkaisut ja näin edelleen. Ja sen koulutuskalenterin lisäksi kannattaa katsoa meidän tapahtumakalenteriakin, koska me poimitaan sinnekin kaikkia julkaistua tietoja tähän aiheeseen liittyviä muidenkin järjestämiä tapahtumia. Meillä alkaa olla niin paljon jäseniä jo, että täytyy 2 dialle ne jakaa. Tässä on päivittämätön lista, mutta kuitenkin juuri julkisen puolen tekijöitä. Ja täällä sitten kaupallisia ja verkosto on avoin. Sinne voi tulla ensin vaikka Tampereelle katsomaan, miten siellä kuljetaan Lempäälästä Tampereen yliopiston kautta tuonne Tammervoiman hyötyvoimalaitokselle hypistelemässä, että miltä se vety nyt oikein sitten näyttää ja tuntuu. Kiitos. Kiitos paljon. Otetaan täältä taas kysymys, tämä on itse asiassa 2-osainen kysymys. Kun ottaa huomioon vetyteknologian merkityksen tulevaisuuden energiajärjestelmissä ja sen monimutkaisuuden, miten näette parhaat keinot edistää laajaa ymmärrystä ja tietoisuutta vetyteknologiasta yhteiskunnassa? No kiitos. Se on juuri tämä Gordianin solmu. No niin, koska kysymys on niin laaja ja koska se aihe on niin tärkeä, niin jokaista meistä tarvitaan. Eli siellä, missä olettekin, niin pitäkää se asenne, että voitte ja haluatte olla yhteistyössä ja kertokaa niille, joihin olette kontakteissa, jos ette itse tiedä, että kuka paremmin tietää. Onko kansallinen vetyverkosto pohtinut erityisiä koulutus- tai tiedotuskampanjoita tavallisten kansalaisten tavoittamiseksi? Erinomainen kysymys myöskin, koska meidän lähtökohta on ollut palvella internetissä kaikkia tietoa hakevia tahoja. Ja nyt tosiaan, kun se oli kyllä eri kielellä, mutta tosiaan törmäsin tähän sivustoon, joka myös tekee aika lailla samaa tämmöistä kansankynttilätehtävää, ja sitten siellä oli lipsahtanut tosiaankin tämä myöskin, että miten valmistat kotona vetyä, mikä ei ehkä meidän sivustolla olisi päässyt läpi, niin kampanjoita. Me nähdään tämä niin, että alkuvaiheessa kiinnostus on ollut aika bisnespohjaista. Meillä on ollut tarve nostaa tätä aluetta kiinnostavana investointikohteena, ja ne on ollut aika ammattimaisia toimijoita, jotka siinä on ollut liikkeellä. Sitten kun nämä pilotit lähtee liikkeelle ja niitä alkaa ilmaantua tavallisten ihmisten naapurustoihin, niin tämmöistä tehokkaasta ulkoisesta viestinnästä täytyy siirtyä sitä luottamusta rakentavaa enemmän kasvokkain viestimiseen ja tällaiseen. Ja varmasti siinä vaiheessa se tulee myöskin ajankohtaisemmaksi ehkä, mutta näkisin, että nimenomaan meidän verkostossa se silloin myöskin menee niiden paikallisten syntyvien vetylaaksojen tekijöiden kautta, jotka muutenkin tuntee näitä ihmisiä. Ja sitten meillä on taas organisaatiot, kuten Motivat ja muut, joilla on paljon tällaista kampanjointia, yleistä tiedonjakoa tekemistä. Tuleeko Minnalle täältä salista kysymyksiä, voidaan ottaa myös täältä? Sä puhuit tuossa puheenvuorossasi osaamispulasta tai osaamistarpeesta. Tuleeko sulle ikinä huoli siitä, että kun tämä kehitys vedynkin ympärillä on niin valtavaa, et vaikka meillä on se kaikki tietämys ja se kaikki, me tiedetään, että mihin ollaan menossa, niin jollain tavalla siihen
huutoon ei pystytä vastaamaan? No ei se koske pelkästään vetyosaamista. Monia muita asioita maailmassa on sellaisia, mutta kyllä me varmaan sitten niin kuin pakon edessä. Markulla on monta esimerkkiä siitä, että miten jos nyt lämpötila on 50 ja vettä ei tule, ruokaa ei ole, niin kyllä se asia nyt sitten jotenkin ratkaistaan. Ja tässä tekijöinä, kuten koulut ja Lähienergialiitto tai kansallinen vetyverkosto, me voidaan yrittää olla ennakoimassa ja viemässä sitä sellaiselle polulle, joka ei johda konflikteihin. Näin sanoi Minna Neispan. Paljon kiitoksia. Energia-alan yrityksen tärkein osaaminen on kokonaisuuksien ymmärtäminen. Tähän aiheeseen meidät johdattaa energia-asiantuntija Petri Koivula Suomen energiainsinööreistä. Tervetuloa. Kiitoksia. Joo, mä tulen sellaisesta yrityksestä kuin Suomen energiainsinöörit, ja me on perustettu tämä 2012 sillä perusteella, että lämpöpumppumarkkinoilla useampi yritys meni konkurssiin, kun ei osannut suunnitella lämpöpumppuja tai ei osannut markkinoita. Me ollaan sen jälkeen tehty noin 350 taloyhtiön energian säästöhanketta, ja nämä on pääasiassa asuinkerrostalojen muuttaminen maalämmölle. Ja pääkaupunkiseudulla. Meidän kaverit ei ole suostunut vielä Kehä Kolmosen ulkopuolelle lähtemään, mutta kyllä sekin aika vielä tulee. Mä vähän kerron itsestäni sen takia, että miten mä oon päätynyt tähän ja mitä kaikkea mä oon tehnyt. Eli mä oon alun perin tuolta lähtenyt Strömberg AB:n konepajakoulusta. Siellä oli semmoinen kaveri kuin Matti Harmoinen, joka puhui hirveän paljon energiansäästöstä, ja siinä ohessa hän keksi taajuusmuuttajan. Varmaan yksi laite, joka on maailmassa eniten säästänyt energiaa. Ja sen jälkeen, jos ajattelee sen, että mitä on tehnyt, niin automaatiotekniikkaa, tuotannon tietotekniikkaa, juridiikkaa, ja sen jälkeen myös sellainen, jota moni ei ajattele, niin työnohjaus Diakissa 2,5-vuotinen. Se toi aika paljon näkemystä diplomi-insinöörille siitä, että mitä ihmisiä johdetaan ja muuta, miten johdetaan markkinoita, miten johdetaan julkista puolta. Mä olin 3 vuotta tuossa Parasjoen kunnanjohtajana, ennen kuin mä tulin viime vuonna tähän takaisin, tähän perustamaani yritykseen. Mutta en halua kertoa itsestäni, vaan siitä, että mitä me tällä osaajapulassa pystyttäisiin tekemään. Nämä on havaintoja, ei pelkästään energiasta. Mä olin 13 vuotta Helsingin Energialla, tein voimalaitoksia tai automaatio niihin, Hanasaari, Vuosaari, Kellosaari ja näin poispäin. Eli jos me ajatellaan, että tätä järjestelmiä on kehitetty muutamia vuosikymmeniä, mutta osaajia on koulutettu vasta ehkä vuosikymmen vähemmänkin. Ne on ollut yleensä muuntokoulutuksia tai muuta. Ihan hyvä niin, ihan hyviä kavereita. Mutta se, mikä pula meillä on, niin meillä on pula innovaattoreista. Innovaatioita tarvitsisi olla paljon enemmän. Täytyisi saada niitä hybridejä toimimaan. Täytyisi saada erilaiset ylisektorien toimivat järjestelmät. On se sitten kaupoissa, teollisuudessa, asumisessa. Ja sieltä pitäisi tulla niistä rajapinnoista tulisi ne kaikki parhaat innovaatiot. Ja ne, jotka osaa yhdistellä näitä asioita, toimijoita, jotka tuo uudenlaista näkökulmaa, muun muassa koulutukseenkin. Mä olin Hämeen ammattikorkeakoulussa vuoden, opetin organisaatioiden välistä tiedonsiirtoa joskus. Aika kauan sitten rakensin Forssaan semmoisen kuin rakennutin elektroniikan tutkimus- ja koulutustehtaan, joka on edelleen erään hyvin kasvavan elektroniikkayrityksen käytössä. Siellä opetettiin sitä, että tehdään käytännössä asioita, ja mä luulen, että aika moni oppi siinä aika paljon. Meillä on suunnittelijoista pulaa.
varsinkin sellaisista suunnittelijoista, jotka ymmärtää rakennustekniikkaa, LVI-tekniikkaa, automaatiotekniikkaa. Näitä on kaikkia erikseen, mutta niitä on hyvin vähän, jotka osaa sitä sopeuttaa toisiinsa. Eli moni osa ja kaivattaisiin paljon paljon enemmän. Ja sitten toteuttajia. No, tietysti kun itse ollut siellä julkisella puolella, on ollut yrittäjänä, on ollut toisen palveluksessa, niin kyllä mä näen tämän lähes 40 vuoden kokemuksella, että se yrittäjämäinen asenne on se kaikkein tärkein. Se tulee näkymään jokaisessa läpi, eli semmoinen, me tarvitaan julkinen hallinto ja muuta, mutta jos me saataisiin sinnekin yrittäjämäisyyttä enemmän, niin se olisi ihan hyvä. Meillä ei ole osaajapulaa markkinoinnista, markkinoinnista. Meillä ei ole pulaa myyntihenkilöistä, heitä on. Aikaisemmin oli aina se, että kenestä saadaan myyntihenkilö, pitääkö olla tekninen tausta vai kaupallinen tausta, kumpi puoli opetetaan. Se on ihan varma, että heitä löytyy. Viestiöistä. Tässä tietysti on se, että hyvistä viestiöistä. Olemahan minäkin viestiä, mutta ei välttämättä hyvä viesti. Ja sen takia aina hyvistä ihmisistä on pulaa. Mikä sitten on se, että minkälainen CV sillä osaajalla pitäisi olla? Tekniikan osaaja on energiapuolella aika hyvä. Mä oon aika paljon käynyt keskusteluja sekä naamatusten että tuolla netissä henkilöiden kanssa, jotka on sieltä konventionaalisen energiapuolelta ja sitten tätä niin sanottua uusiutuvaa energiaa. Ja kyllähän sieltä tulee se oma näkemys ja mitä siellä on taustalla niin esille hyvin. Ja kyllä meidän uusiutuvan energian puolellakin pitäisi ymmärtää se, että minkälaista se konventionaalinen energiantuotanto on tai on ollut tai miten. Ja sitten yksi, mitä mä aina olen miettinyt sitä, että kun sanotaan, että kaukolämpö tai kaukokylmä on hirveän hyviä lämmönlähteitä. Nehän on samanlaisia kuin sähkön siirtoverkot. Ei ne ole lämmönlähteitä. Tässä on sellaisia tilanteita, tulee usein esiin, että kehotetaan olemaan hiljaa, kun kaukolämpö on niin hyvä tai kaukokylmä on niin hyvä kaupunkialalla. Se on ihan totta. Taajamissa meillä pitää olla sellainen lämmönjakelu, joka toimii hyvin sillä alueella. No, suunnittelun alan perusosaamista, mikä on tärkeää, kun lähdetään lämpöpumppuakin miettimään tai lämpöpumppuja, niin se, että ymmärtää sen rakennustekniikan lämmön ja sitten sen lämmön jakojärjestelmän. Ymmärtää sen toiminnan, että jos se on 1910 rakennettu rakennus, niin siellä on vähän erilainen se lämmönjakojärjestelmä. Siellä on patterit pikkasen erilaisia kuin nykypäivänä. Niiden lämmön siirtymät ovat paljon heikompia. Ne vaatii paljon korkeammat lämpötilat, millä me päästään sellaisiin. Ja kaikki tällainen pitäisi ymmärtää siinä. Ja erittäin tärkeä asia on asiakaspalvelu. Me insinöörit tai ollaan yleensä vähän sellaisia, että me pohjaudutaan faktaan enemmän ja sitten me kerrotaan hienoja asioita, mutta tosiasia, oliko siellä vielä? No mä pelästyin, että kun mä katsoin, että mä oon kahvitun tauolle viemässä teitä, niin. Mutta asiakaspalvelusta sen verran, että jos ajattelee insinööriä, niin me tosiaan ollaan niin kuin faktapohjaisia. Me kerrotaan sille asiakkaalle, että se on 10 kilowattia tai se on 100 kilowattituntia piste. Ja henkilö, joka ei ole sen kanssa joka päivä tekemissä, ei se ensinnäkin välttämättä ymmärrä
näitä etuliitteitä, kilomega, niiden eroja ja muuta, ne menee sekaisin, eikä välttämättä ymmärrä sitä, että mikä on meidän SI-suure siellä perässä. Meidän pitäisi ymmärtää kertoa huomattavasti suluissa kansantajuisemmin asioista. Ja varsinkin kun mennään taloyhtiön hallituksiin tai muihin kertomaan niitä asioita, niin siellä on tavalliset ihmiset. En minä tiedä lääketieteestä mitään, enkä mä tiedä monesta muustakaan asiasta, mutta ehkä mä tiedän tästä energia-asiasta jotakin, niin ei mulla ole kauheasti varaa niin kuin lähteä sanomaan lääkärille, että mikä on tämä, mutta toivottavasti se lääkäri kuitenkin kuuntelisi mua, koska se on tärkeä asia. Ja silloin meidän pitäisi ymmärtää tämä sama, että meidän pitäisi osata kuunnella niitä asiakkaita. Ja tämä on hyvin tärkeä asia energia-alan osaajissa, ei pelkästään nämä kaikki teoria-asiat. Minkälaista yritys sitten hakee? Me mietittiin sitä, että jos yrittäisi asettua kaikkien yritysten tilanteeseen, niin kyllähän se ensimmäinen on se, että missä vaiheessa elinkaarta se yritys on. Se on ihan eri Suomen energiainsinöörien tai Fortumin hakea henkilöitä. Me ollaan hyvin alussa, mutta en sano, että Fortum on lopussa, mutta se on niin kuin, ettei tule tällaista käsitystä, mutta se on ihan totta. Onko meillä resursseja siihen? Onko meillä varaa palkata ketään? Minkälainen me palkkaussysteemi otettaisiin henkilölle? Voisiko hän olla niin, että hän ymmärtäisi sen, että kun henkilö tulee töihin yritykseen, niin hänen täytyy tuottaa kaksinkertainen määrä liikevaihtoa siihen nähden, mitä hänelle maksetaan palkkaa, jotta se yritys näkee vielä seuraavan vuodenkin. Ja tämä on monelle sellainen, että tätä on vaikea niin kuin lähteä puhumaan tuolla, mutta siitä saa hyvin pitkälti kananmunia niskaansa, kun se kertoo. Sitten yrityksen omistajapolitiikka. On yrityksiä, jotka ei halua kasvaa. On yrityksiä, jotka on todella kasvuhakuisia ja voimakkaasti, aggressiivisesti mennään hakemaan uusia toimijoita, kilpailijoilta tai jostain muualta, mistä vaan saadaan niitä. Sitten nämä resurssit, se lähtee pelkästään siitä, että onko meillä tilaa toimistossa, että sinne tulee lisää ihmisiä. Tai tänä päivänä, voisiko joku tehdä sitä etänä, voidaanko me ostaa sitä jostakin, millä tasolla meidän tietotekniikka on, millä tasolla meidän seurantajärjestelmät. Ja erityisesti se, että mistä meillä on osaamisesta puute. Kuinka moni yritys oikeastaan varmaan tiedostaa sen paremmin kuin se, että myöntää, että meillä on osaamisessa jossain alueessa iso puute. Sitä ei ainakaan parane julkituoda tai siitä jää sitten kiinni, mutta ja se voi vähentää tilauksia ja muuta, mutta kyllähän se vaan monissa yrityksissä näin on, että se myyntihenkilö menee ja myy sen tilanteen ja sitten tulee suunnitteluun, että tämmöinen pitäisi tehdä ja eihän me tällaiseen pystytä. No, sitten me tehdään ja yritetään ja mietitään ja joskus käy niin, että se onnistuu ensimmäisellä kertaa tai sitten se menee 2-3 kertaa uusiksi se juttu, mutta kyllä ne yleensä valmiiksi sitten saadaan. No yleisesti henkilöistä, että mitä täällä on tullut jo aikaisemminkin, että pitäisi olla innokas ja looginen. Ja nimenomaan tällä tavalla, että jos meillä on ei-innokas ihminen, ja joka on looginen, se on tosi paha. Jos meillä on innokas, epälooginen ihminen, se on tosi paha. Kaikkein pahin on laiska ja epälooginen ihminen töissä. Sellaista ihmistä ei paranisi ikinä. Tai se pitäisi saada uudelleen koulutukseen, että täällä... Ei mitään haittaa aina. Ei sitä tiedä, että mikä sieltä voi tulla. Ja sitten tämä kokeileva luonne. Se pitäisi meidän ymmärtää
ihan tuolta niin kuin kansantaloudesta tai yhteiskunnalliselta tasolta saakka, että me ymmärrettäisiin, että pitää kokeilla asioita. No meillä on tosi paljon niitä, jotka on kokeillut ja on mennyt konkurssiin, eikä niitä ole päästetty siitä vieläkään pois. Se pitäisi muuttaa. Eli sellaisia henkilöitä, jotka on, haluaa kokeilla jotain. Kunnon sähköisku päivässä, niin se tuo mukavan tunteen. Ja mikä on yksi tärkeä asia, että avoimuus. Siitä puhutaan koko ajan enemmän ja enemmän, mutta avoimuutta ei välttämättä ole joka puolella. Että kyllä me vähän yritetään suojata sitä meidän omaa osaamista ja tuoda sitä julki, ettei puhuttaisi sivusuun tai kilpailija saisi tietää tätä. Ja kyllä mä siihen itsekin sorrun näissä tarjouksissa ja muuta, että niiden liitteet luottamuksellisesti, no eihän niitä ole, kaikkihan ne kiertää tuolla, mutta tulee itselle edes parempi olo. Ja joukkuepelaaja. Joukkueessa on aina se, että siinä pelataan jotain. No, mä oon pelannut koripalloa niin kuin varmaan tästä pituudesta voi jotain, ei kiloista päätellä. Se on enemmän menisi painipuolelle, mutta joukkuepelaajana niin pitää tietää se, että mikä on se kohde, miten me mennään eteenpäin ja sitten ulospäin suuntautuneisuus ja ratkaisukeskeinen. Ratkaisukeskeinen on hyvin tärkeä asia, koska se vie eteenpäin asioita todella hyvin. Ja tässä on elävä esimerkki siitä, että miten voidaan tehdä asioita eri tavalla. Tämä on tuolta Munkkiniemen puistotieltä oleva kerrostalokohde, johon on tehty lämpöpumput, siellä on N-määrä kaivoja. Sinne ei mahtunut oikein enempää niitä. Ja sitten siellä on LTO, jossa otetaan lämpötalteen, mutta kun siinä on tuo kauppa, jossa on jäähdytyslaitteet, niin sieltä on saatu tuonne lämmönvaihtimien kautta, se, kun tehdään kylmää, saadaan lämpöä sinne LTOlle lisää ja otetaan se talteen, pystytään käyttämään. Tämä on jo pari vuotta toiminut siellä. Tämä on meidän projektijohtama ja suunnittelema silloin, kun tämä on tullut, mutta me ei muuten niin kuin tehdä. Me ollaan, jos katsotte jotain meidän liikevaihtoa, niin se on hyvin pientä, kun nämä projektit ei kuulu meidän liikevaihtoon. Mutta meidän projektien arvo on sitten joku 20 miljoonaa vuodessa. Et siinä me pyöritään. Ja tässä on se, mitä me osataan. Ja mä sanoisin, että kun me puhutaan asioista, niin meidän pitäisi puhua paljon paljon enemmän siitä, että mikä on negavatti. Se on se säästetty vatti, joka pitäisi olla kaikkien huulilla. Otetaan Petri sulle myös kysymyksiä. Kun pohditaan moniosaajien ja innovaattorien puutetta energia-alalla, näetkö mahdollisuuksina hakea osaamista ulkomailta vai uskotko vahvasti muiden asioiden osaajien ja muiden alojen asiantuntijoiden muuntokoulutukseen kotimaassa? Mä uskon koulutukseen aina ja muuntokoulutukseen. Se on ihmisen asenteesta kiinni ja motivaatiosta se oppiminen. Ja tämä ei ollut tilattu tämä kysymys, mutta meillä on kaveri, joka on valmistunut täältä. Hän on kotoisin Irakista. Aivan mielettömän hyvä tyyppi. Ja me ollaan niin kuin halutaan pitää hänet ja pidetään. Ja uskon siihen, että voidaan hakea ulkomailta, mutta enemmän mä luulen, että niistä henkilöistä sadoista akateemisista henkilöistä, jotka nyt jo on tullut ulkomailta ja on pääkaupunkiseudulla, niin kun ne vaan saataisiin kiinni kaikkia koulutukseen, niin siinä olisi hyvä lähtökohta. Mikä olisi tehokkain tapa vahvistaa tarvittavaa osaamispohjaa? No kyllä se osaaminen lähtee siitä, eli se lähtee tekemisestä. Jos meillä on henkilö, joka on halukas oppimaan uutta, niin meidän täytyy saada hänelle paikka, jossa hän voi toteuttaa itseään. Sen takia esimerkiksi tämmöiset ammattikorkeakoulun laboratoriot pitäisi olla ympäri vuorokauden auki, ja sinne pitäisi aina päästä tekemään jotain, ja ne innokkaimmat kaverit tekisivät siellä jotain. En mä tiedä, onko ne muuten auki.
pääseekö sinne tekemään ympäri vuorokauden? Siinä on haaste. Sä korostit paljon tuossa innokkuutta ja semmoista, että millaisia työntekijöitä tarvitaan, millaisia tyyppejä haetaan. Ja sitten myös jollain tavalla, se ei lukenut siellä suoraan, mutta mulle tuli semmoinen olo, että nimenomaan sellaista niin kuin teknistä ymmärrystä, sellaista vähän niin kuin ehkä enemmänkin käytännön ymmärrystä. Ymmärsinkö mä tämän oikein? Kyllä. Ja varmaan tulee omasta taustasta, että käsillä tekeminen, miettiminen, pohtiminen ja eri asioiden kokeileminen, niin se vaatii sitä. Tähän tämmöinen anekdootti. Mun veli oli tuolla toisen asteen ammattikoulussa tai toisen asteen koulussa niin opettajana, ja hänellä oli tulossa kaveri opettamaan hitsausta. Hän tuli sinne ja esitteli, hänellä oli aivan mielettömän hyvät PowerPoint-kalvot. Mun veli sanoi, että noilla on todella hyvä opettaa, onko paljon muuten hitsannut? En päivääkään. Ei sellaista kaveria voi ottaa töihin sitten, joka ei sitä käytännössä myös osaa tehdä. Mä kiinnostaa tämä rekrytointiakin tosi paljon, ehkä varmaan siksikin, että me ollaan täällä Metropoliassa tällä hetkellä. Mutta jos te haette työntekijää, mistä sä lähdit, miten sä alat hahmottaa sitä, että onko tämä sellainen tyyppi, mitä me tarvitaan? Jonkinnäköinen tekninen ymmärrys hänellä on ihan varmasti pakko olla. No, me haetaan koko ajan. Meillä on ollut vaikeuksia saada henkilöitä. Meillä on käynyt henkilöitä juttelemassa ja muuta. Ja jostain se on aina niin kuin jäänyt vähän kiinni, mutta kyllähän se lähtee siitä, että on verkosto. On se sitten korkeakouluihin kohdistuva tai on se alan yrityksiin, jutella niiden kanssa, soittaa muutama kaveri läpi. Tiedän, että meidän toimitusjohtaja oli eilen keskustelemassa just yhden kanssa tämmöisistä asioista, joka ilmoitti, että hän saattaisi olla halukas tulemaan. Mutta nämä on pitkiä prosesseja, se kestää pitkään. Ja kun on näin pieni yritys, kun me ollaan, meitä on 6 kaveria, niin jos me tehdään virherekrytointi, se maksaa 10 000 euroja ja se on meidän omista pusseista pois. Sen verran vielä tästä työelämästä ja ehkä siitä, että mä oon puhuttu paljon työelämän muutoksesta ja siitä, miten työsuhteetkin muuttuu. Ja sä sanoit itse, että tuossa heitit sellaisen, että mitä se yhden työntekijän palkkaaminen, mitä se maksaa yritykselle ja paljonko yrityksen pitää liikevaihtoa saada, että se yhden työntekijän palkan pystyy maksamaan. Niin näetkö sä, että tällaisella eri työsuhteen muodoilla, vaikka että teillä työskenneltäisiin yrityksen kautta tai siis tällaisia yhden miehen, yhden naisen yrityksiä, että näetkö sä, että tällaiset on tulevaisuutta? On ehdottomasti jo verkostoyrittäminen. Ja mä oon itse tuossa Tekniikan akateemisten yrittäjyysvaliokunnassa ollut monta vuotta, ja meidän aiheena on ollut nimenomaan se, että miten me voidaan palkkatyö ja yrittäminen yhdistää sillä tavalla, että sä oot välillä yrittäjä, välillä sä oot palkkatyössä, ja nämä kaikki silloin nämä yhteiskunnan edut, että sä kärsit niistä. Ja kyllä toi, mitä sanot, niin mä otan heti kaverin töihin, kun se ehto on vaan se, että sen pitää tuoda 2 kertaa se palkkansa liikevaihtona takaisin, niin jos hän sanoo, että se on 100 000 kuussa, niin pitää 200 tuoda kuukaudessa kärjistettynä tällä tavalla. Näin kärjisti Petri Koivula. Kiitoksia.